Ihan viimeisenä esittelemme tosiaan tämän valmisteilla olevan kirjan. Joo, sillä aikaa kun toi tulee tuohon, niin mä sanon muutaman sanan tästä seminaarista. Jotenkin tavallaan miettii sitä, että mitkä olisivat sellaisia jotenkin vaikuttavia isoja avaimia siihen, että meidän tapa toimia muuttuu, niin mun mielestä sekä meidän kansainvälisiltä vierailta että teiltä täällä muilta on tullut jotenkin se ajatus siitä vuoropuhelun vahvistamisesta. Tavallaan johdon ja ruohonjuuritason välillä ja ammattilaisten ja asiakkaiden välillä ja sosiaali- ja terveyden välillä ja mitä kaikkia näitä akseleita onkaan. Että jotenkin semmoinen vuoropuhelun lisääminen on kyllä tosiaan tosi tärkeää. Ja Kaisa puhui mun mielestä tässä paneelissa hauskasti siitä, että iso laiva kääntyy hitaasti ja pitäisi olla veneitä siellä etunenässä. Ja niihin veneisiin pitäisi saada sitten johtoa, työntekijöitä, asiakkaita, eri ammattiryhmien edustajia, että ollaan yhdessä niissä pienissä veneissä, jotka siellä etukenossa menee. Mutta nyt me sitten esitellään tosiaan tämä julkaisu. Haluatko sä, Laura, aloittaa vai? No mä, joo. Tämä julkaisu liittyy tosiaan tähän seminaariin. Meillä on ollut tässä meidän hankkeessa yhteistyössä Sokkan ja Heikki Varis-instituutin ja Helsingin yliopiston kanssa semmoinen ajatus, että meiltä on peräänkuulutettu täällä hankkeen piirissä semmoisia käypähoitosuosituksia lastensuojeluun ja tänne sosiaalipalveluihin. Ja ollaan kovasti pohdittu, että miten semmoiset suositukset nyt sopii tänne sosiaalipuolelle. Ja oikeastaan se, miten me ollaan nyt ajateltu, että tähän voisi vastata, on se, että ei nyt ehkä ihan lähetä suoraan tälle käypähoitolinjalle, vaan niin kun yritetään luoda semmoisia tapoja, jotka tavallaan luo ja kokoaa semmoista reflektiivistä tietoa erilaisista lastensuojelun tärkeistä ilmiöistä. Että ei sanota suoraan, että näin sun tarvitsee toimia tässä tilanteessa, vaan kootaan eri suunnilta niin kuin tiettyihin ilmiöihin liittyvää keskustelua niin kuin jollain tavalla yhteen pakettiin. Ja siitä on nyt kysymys sitten sekä tässä seminaarissa, että tarkastellaan tämmöistä ylisukupolvisuusilmiötä, johon on vaikea tarttua niin useasta suunnasta ja tässä julkaisussa samoin. Joo, ja ehkä tästä sisällöstä muutama sana, että aika moni esitys, mitä tänään on kuultu, niin on tässä julkaisussa artikkelina. Ja sen lisäksi ehkä voi nostaa, että siellä on narratiivisesta sosiaalityöstä, joka on aika hyvä tämmöinen identiteettityön väline ja vaikuttava sosiaalityön väline, niin siitä on artikkeli Kirsin Ousiaisen kirjoittamana. Ja sitten esimerkiksi lastensuojelun asiakkaana olevien lasten näkemyksiä auttamisesta on Tulensalon Hanna kirjoittanut työskentelystä lasten kanssa. Ja sitten myös, miten lastensuojelun tiimi on nostanut ylisukupolvisuutta ilmiönä tämän kuvastimenetelmän ja huomiopeiliaineiston kautta. Ja myös meillä on kokemusasiantuntijoiden puheenvuoroja enemmänkin kuin yksi. Että tämä tulee alkuvuodesta ulos verkkojulkaisuna, niin tutustukaa siihen ja jatkamme vielä itse asiassa ensi vuoden tämän ylisukupolvisuusteeman kanssa tässä Praksiksessa, että sillä tavalla tämä nyt toimii ehkä tämä meidän seminaari ja sitten toisaalta tuo julkaisu semmoisena välioppimisen paikkana, katsotaan mitä me nyt tiedetään ja ollaan opittu tähän mennessä ja mitä vielä ensi vuonna sitten tämän teeman ympärillä yliopisto-opiskelijoiden ja kuntien sosiaalityöntekijöiden ja muiden ammattilaisten kanssa sitten tehdään. Ja kiitoksia omasta puolestani tästä päivästä. Tämä on ollut tosi antoisa ainakin omasta näkökulmasta. Toivottavasti myös olette saanut tästä. Me lähetetään arviointikysely teille sähköpostitse perässä ja voitte siihen sitten antaa palautetta. Kiitoksia. Joo, ihan samoilla sanoilla kiitoksia, että olette jaksaneet olla ja tulleet tähän mukaan. Samoin haluan kiittää kaikkia osallistujia ja turvallista kotimatkaa.